minkä takia mä jaan mun maistoriin tuommoista negatiivista palautetta. Onko siitä, että mä oon niin loukkaantunut? Ehkä ei. Mä haluan näyttää, miltä toi näyttää niin kuin ulospäin. Eli yleensä se viestin kirjoittaja kertoo tuommoisissa loukkaavissa kommenteissaan itsestään. Eli hänhän ei tunne minua, mutta hän kirjoittaa tuon tekstin, missä hän haukkuu mua lapselliseksi ja mulkuksi. Niin hän todisti, että hän itse on lapsellinen mulkku, kun kirjoittaa tuommoisen viestin minulle. Koska mä oon kuitenkin täysin tuntematon ihminen, ketä hän ei tunne. Niin hän viestissään yrittää loukata minua, mutta sillä viestillään todistaa itse olevansa lapsellinen mulkku. Ja hän sanoo, että mulla ei ole ystäviä, niin hyvin paljon mahdollista, että tämä on hänen oma ongelma. Hänellä ei ole ystäviä. Niin älkää olko tuon kaltaisia ihmisiä. Jos teillä on jostain mielipiteitä, niin pyrkikää ne edes sanomaan sitten kasvokkain ja rakentavasti. Mä en suoranaisesti ehkä usko karmaan, mutta mä uskon siihen, että jos sä oot negatiivinen ihminen, jos sä viljelet negatiivisuutta, olipa se netissä huutelua, tai että sä oot vaan oikeassa elämässä tosi negatiivinen ihminen, niin se tulee aina takas. Eli käytännössä sä voit itse omalla asennolla päättää, tuleeko sun elämästä niin kuin hyvää vai huonoa, onko se harmaata vai onko se hyvin värikästä. Eli jos sä oot semmoinen tyyppi, joka on kaikkea aina vaan, että paskaa tai huudella netissä, että PTV tai sä oot lapsinen mulkku ja sulle kavereita, se tulee takas ja sä ruokit sun elämää koko ajan negatiivisella asenteella, jos susta tulee kyyninen ihminen. Mä tiedän sen tosiasia, että mä luultavasti tuun elämään vaan kerran ja mä en käytä sekuntiakaan siihen, että mä tietoisesti myrkyttäisin omaa elämää. Ja mä suosittelen samaa teille. Mä yritin selittää hyvin yksinkertaisesti hitaasti tuon asian, mutta niin kuin tosi elämässäkin on ihmisiä, ketkä ei vaan aina kerkeä bussiin, niin myös täällä somessa on ihmisiä, kenelle pitää niin kuin selittää vielä yksinkertaisemmin. Jos sinä haukut toista ihmistä loukkaamistarkoituksessa, niin sä kerrot itsestäsi, että sulla välttämättä kaikki ei ole hyvin. Vai kuinka moni pystyy nostamaan käden ylös ja sanomaan, että se on täysin normaalia käytöstä hyvinvoivalta ihmiseltä haukkaa toista ihmistä loukkaamistarkoituksessa. Silloinhan sillä on joku on pielessä, että tulee tarve haukkua. On täysin eri asia antaa palautetta, rakentavaa negatiivista palautetta. Mutta rakentava negatiivinen palautetta ei ole, että mä menisin naapurin, kenet mä nyt ehkä nimeltä tiedän, niin menisin sanomaan, että sä oot lapsellinen mulkku, kelle ystäviä, niin se ei ole rakentavaa palautetta, se on haukkumista. Ja se kertoisi minusta, että mulla on pahasti joku vielä. Älkää olko huolissa, mä en ole loukkaantunut tai mun mieltä ei ole nytten pahoitettu, koska mä voin luvata, että mulla on tota paksu nahka, somenahka. Mä oon tehnyt tää 10 vuotta ja yksikään nimimerkin takaa huuteleva nettisoturi ei valitettavasti pysty loukkaamaan mun tunteet. Mutta mä halusin aiheuttaa puhetta ja kaikkia miettimään, että jos teillä on vaikka tapana levittää negatiivista fiiliksiä ympärillä tai haukkoon vaikka netissä jotain, niin miettii ihan sitä, että mitä se kertoo teistä itsestä. Hyvää yötä, mä menen.